kaikille ja tervetuloa tänne Kaviantallin klubille. Täällä te pääsette näkemään vähän erikoisempia juttuja kuin normaalisti muissa videoissa. Kuten, että mitä meidän tallilla oikeasti tapahtuu muutenkin kuin vain kuvatessa. Ja mä oon tosiaankin Anni ja tässä mun vieressä seisoo Liisa. Moi vaan, mä oon Liisa ja mä autan Annia kuvaamaan. Ekana voitais lähteä tonne maneesiin vähän katselemaan Peppiinan ja prinsessan valmennusta. Moikka vaan kaikille, mä oon Peppiina ja tervetuloa seuraavaan mun estevalmennusta. Mä toivon, että tällä kertaa prinsessa, eli tää, kellä mä ratsastan, tää hevonen ei oo niin laiskaa kuin joskus, niin pari puomiakin saattaa välillä tippuilla. Joo, eikä se mitään haittaa, nimittäin sellaista aina sattuu. Ja kukas tässä on mun vieressä? Joo, moikka, mä oon Kerttu. Ja mä omistan tän Kavion tallin ja pidän muutenkin tunteja ja hoidan hevosia täällä. Peppiina on tähällä tehnyt jo alkulämpät, niin sitten voidaan mennä vaan suoraan noiden esteiden pariin. Peppiinalla näyttää tässä menevän tosi hyvin, joten kohta me päästään tonne muuallekin katselemaan asioita. Semmonen oli Peppiinan estevalmennus, joten nyt me päästään haastattelemaan kahvilan työntekijöitä. Eli osalle aika tuttuja, eli Tomia ja Kristiinaa. Moikka! Moi! Te taidattekin olla Tom ja Kristiina. Joo, mä oon Tom ja tos on mun sisko Kristiina. Onkos teidän mielestä työskenteleminen täällä kivaa? No, kyllähän se on kivaa, paitsi välillä vähän ärsyttää, jos tänne ei tuu ketään asiakkaita, niin sitten ei oo mitään tekemistä, paitsi siivota ja tiskata. No, aika samaa mieltä Kristiinan kanssa. No, mitäs teidän työnjako menee? Mä yleensä toimin kassalla ja leipon, sitten Kristiina pyyhkii pöytiä ja auttaa järjestämisessä. Joo, onko teidän työssä sitten joku sellainen inhokkitapa tai asia? No, se on kyllä vähän inhottavaa, jos jotkut asiakkaat jättää jotain pöytiin jotain asioita, vaikka olisikin saanut luvan, taikka... No, luvan ja luvan. No, en osannut oikein selittää, mitä sanoin. Mutta jo kun meillä on vain 2-3 pöytää, jotka vaihtelee tosi paljon, niin sinne ei sitten mahdu hirveästi asiakkaita, jos jotkut ovat jättäneet astiat pöytään. Joo, ja sitten nuoriso jättelee purkkia sinne lattialle. No, tuossa takanani on selvästikin joku menukyltti, niin mikäs teidän ruuista maistuu teille parhaiten? Mustikkapiirakka ja limonaadi on ihan parasta. Mä tykkään irtokarkeista ja sitten varmaan myös omenapiirakasta. Niinpä kuulostaa kivoilta, täytyy tulla joskus maistelemaan, mutta kukas teillä toimii nytten kassalla, kun siellä ei ole teitä? Siellä toimii Enni, varmaan mun vaimo ja jos olikin oikein, niin eikö ollut myös sun sisko? Joo. Meidän tästä täytyy kohta lähteä, mutta ennen sitä olisi hyvä ottaa kahvitauko. Sepä kuulostaa kivalta. No, mitä sä, Liisa, sitten tahtoisit maistaa? Mä ottaisin varmaan tuollaisen kaakaon ja sitten vaikka muffinsin. Selvä. Ja mä voisin ottaa sitten vaikka mustikkapiirakan ja limonaadin. Näyttääpä tosi hyvältä. Jep. Meidän täytyy syödä nyt nopeasti, että teillä ei ole enää kiire. Ai niin, joo, kun ne jotkut tyypit tulee haastattelemaan mua. Aivan, juurikin niin. Kauanko sä oot harrastanut ratsastusta? Aika kauan. Itse asiassa mä aloitin 5-vuotiaana. Elikkä 14 vuotta. Onko sulla omaa hevosta? Joo, mulla on hevonen nimeltä Keijan. Mikä on sun lempiratsastuslaji? Mä oon tosi hyvä esteillä ja ne on kivoja, mutta ehkä se lempiratsastuslaji on kumminkin lännen ratsastus, koska Keijan on lännen hevonen. Onko se koskaan tippunut hevosen selästä? No, on vaikka kuinka monta kertaa, koska jokainenkin tippuuko joskus. Millä talleilla sä oot harrastanut ratsastusta?
Mä oon harrastanut tällä tallilla ja sitten Tuiskun tallilla. Onko hevosen hoitaminen raskasta vai hauskaa? No silloin kun on vasta aloittanut harrastaa ratsastusta, niin kaikki hevosen kanssa tekeminen tuntuu ihanalta, mutta sitten kun sitä saa tehdä joka päivä, se tuntuu vähän tylsältä, mutta kun pääsee hevosen kanssa töihin, on se kumminkin ihanaa. Kuka sun lempihevonen on, jos sun hoitohevosta ei lasketa? No nyt olikin vaikea kysymys. Ehkä Kavio, koska no, se on ihana ja sitten sillä voi mennä lännen ratsastusta. No, kuka on sitten sun lempiponi? Lempiponi? No, olisikohan Setan? Se on kiltti ja ihana, mutta älkää pahastuke, jos te hoidatte jotain toista ponia. Joo, ei. Hyvä. Mutta tässä välissä mä sanon kiitokset teille, olitte tosi kivoja ja kiitos kun kysytte näitä multa. Me saatetaan nähdä kyllä myöhemminkin täällä tallilla, että joo. Moikka! Moikka! Koska tänään on sunnuntai ja hoitopäivä, niin täällä on myös erikoisohjelmaa. Ja tänään se on hevosen hoitamista ja ruokkimista. Me päästään seuraamaan sitä kohta. Eli pysykää kanavalla. Oho! Tarvittiin ehkä sittenkin tulla vähän myöhässä. Siltä näyttää. Tai ainakin näytti. Okei, en ymmärtänyt, mut mennään. Tervetuloa tänne vaan kaikki. Mä oon Hanna ja tässä mun vieressä seisoo mun pikkusisko Vilma. Moi, mä oon Vilma ja nyt te pääsette seuraamaan ponin ruokintaa ja varustamista. Eiköhän auta muu kuin aloittaa. Eli tässä on Candy. Candy on Shetlandin poni. Ja Candyllä on sateismerkki, tai mikä lieneekään tollanen sydän tuolla, leikattu karvasta ja sitten toisella puolella ei ole mitään. Ja Candy on myös Tamma ja mun hoitoponi. Elikkä nyt me voitais aluksi aloittaa tuolla ruokkimisella ja pistetään ruokaa Candylle ja sitten varustetaan ja vastataan vähän ratsastamista. Rehujen tekeminen on yleensä tosi helppoa, mutta siihen tarvii oikeat ainesosat, nimittäin eri hevosilla on eri ruoka tai joku liista, joku homma kumminkin. Eli ennen rehujen tekemistä sulla täytyy olla ainesosat, kuten mulla on nyt riisiä, omenoita, porkkanoita ja heinää. Eli aika perusjuttuja. Ja koska jokaisella hevosella on oma ruokavalio, niin sitten niillä täytyy olla myös ruokalista, mistä sä tiedät, että paljon se syö aamulla, päivällä ja illalla. Aluksi pistetään kumminkin heinät. Tunnetaan tuonne pohjalle jotenkin. Sitten pistetään omenoita, porkkanoita ja tunnetaan nekin sinne jotenkin. Ja lopuksi yksi muokillinen riisiä. Eli nyt kun noi rehut on valmiit, niin nyt täytyy odottaa, että Candy saa syötyä siitä jonkin verran ja sitten voidaan aloittaa varustaminen. Eli Hanna ja Candy voi tulla sieltä jo. Koska toi portti on kiinni, Candy saa syödä hetken vapaana. Lähti heti porkkanat ja omenat suuhun. Candy sai nyt syötyä sen verran, että sitten varusteiden laitto. Elikkä nyt heti ekana on varusteiden laitossa heti tärkein asia. Elikkä sitten aluksi pistetään satula, joka liutenaan tuohon hevosen selkään. Niin, että takakaari on tuossa takana ja etukaari edessä. Ja se nostetaan ponin tai hevosen selkään silleen, että satula on suorassa. Joissain satuloissa voi olla myös hätähihna, joka estää sitä satulaa liikkumasta hirveästi. Ja se tulee sitten tuolta hännän alta, mutta tässä ei ole sellaista. Sitten on satulavyön kiristäminen, joka tapahtuu kiristämällä noi hommat, en osaa selittää paremmin. Jos tahatte lisätietoja tuosta satulavyön kiristämisestä, niin käykää seuraamassa Instagramissa slaystylekavio ja pistäkää yksityisviestillä kysymyksiä.
Sitten täytyy pistää jalustimet oikeille korkeudelle. Ja satulassa on tosi tärkeää olla satulahuopa alla, ettei se satula hinkkaa hevosen ihoa. Sitten vuorossa on suitsin laitto. Silloin riimu pistetään hevosen tai ponin kallalle näin. Sitten pistetään ohjat kaulalle ja kuolaimet suuhun. Ja lopuksi otetaan riimu pois. Ja tadaa! Nyt teidän menopeli on valmis. Menopeli. Sitten on vuorossa kyytiin nouseminen. Ja jos te olette tunnilla ja teillä on taluttaja, te voitte pitää satulan etukaaresta kiinni, jos teillä on ponisatula tai jos satulessa on sellaiset. Ja pohkeilla päästään liikkeelle. Ja sitten te voitte kävellä ja nostaa lopulta raviin. Ja kevyellä wow-äänellä te saatte hevosen tahdin hiljenemään, tai sitten sanalla prrrr, vähän niin kuin auton kaasumoottori. No niin, nyt tuli tää videokin loppuun asti, joten kiitos kun katsoit tähän asti. Ja käykää seuraamassa Instagramissa, sleistaalikavio. Ja tykätkää videossa ja tilatkaa kanava, jos tahdotte lisää tällaisia ja muita videoita. Juurikin näin. Eli se olisi tältä päivältä, moikka!